Moi kaikille ja nyt katson tuon Restream palvelinta nyt taas. Tässä on tämä paljon muuttunut ja nyt mennään ihan tämän kirjautumisen kautta. Että ihan nyt sillä, että kun katsoin, että yksi on jotkut tehneet ja tästä kanssa että englanniksi esittelyvideoita, mutta vanhentuneita ja tästä nyt tehdä sitten ihan uudempi versio nyt sitten ja joo, että tää nyt hirveästi silleen niinku tää aika paljon kehittynyt siitä mitä se on silloin ollut ja tässä on nämä kanavat täällä alta. Täältä sit saa noita kanavia lisättyä, täältä ihan mitä vaan pystyy. Esimerkiksi täällä on Facebookin persoonan profiileja, dailyä ja paljon semmosia niinku mitä tässä aikaisemmissa esittelyvideossa niinku ei ollut mistä daily vähän tuli. Mä en muista milloin se tossa tuli. Se tuli tossa. No. Silloin muistan, mä ihan kannatin käyttöä suomalaisista melkein ton D-liven täällä. Ja sit myös saa ton Facebookin sen sivun esimerkiksi saa käyttöön ja ryhmät sinne pystyy ja mutta sitten noita RTMP-koodin kautta ja mitä nyt muita. Nämä on maksullisia vaan, että siitä joudut maksaa kyllä sitten ja esimerkiksi just niin kuin täältä painetaan niin just niin kuin 7 päivälle, mutta tosta painetaan niin vuodelle. Tää on niinku tää professional hanoissa niinku mikä kannattaisi ottaa ihan käyttöön, että se on sitten ammattilainen. Joo, eli tää on sitten niinku $490 vuodelta. Tähän on sitten, kun tää on toi Restream Live Studio Pro. Että sit siihen saas noita linkkejä ja kaikkia näitä niinku siihen studioonkin rajattomat käytöt sais tällä ja joo, ja sitten tässä on striimausavaimet, mutta niitä ei pakosti tarvii näitä avaimia käyttää mihinkään, kun itse tällä sivustolla, kun tällä, silloin kun tämä esiteltiin kerran, niin miksi teinkin tämän videon siitä syystä, että kun silloin täällä ei pystynyt itse tällä palvelimella, ei kun tähän sivulla pystynyt striimailemaan, mutta nythän tänne on tullut tämmönen, minä sitä Live Studio tässä kameran kohta. En tiedä pystyykö mä tässä. Esimerkiksi tännekin on nyt, näytän tähän. Vaihdetaan tähän nyt ihan meikäläisen. Tuolta tähän saa. Eli tässä nyt tulee ihan tää minun oma kuva ja tähän saa tänne videokameran ja sitten tää äänetkin tulee nyt sitten kanssa tähän nyt. Tässä nyt ei mitään liveä päällä, että se on ihan saman tekevä kumpi siinä nyt on tossa. Ja sitten täällä on tällainen. Eli täältä sit voidaan niin kun, tässä nyt ei joku toi Live Studio pelkästään vaan, että jos tänne vaikka avataan tosta, vaikka otetaan auki joku ikkuna. Tää on nyt vaikka noin urheilusivut tosta tänne mun Sport Finland TVn sivut auki tohon ja sitten otetaan tohon tuolta ja valitaan tosta. Ääniähän ei oo, äänetkin pystyis jakamaan tästä erikseen, mutta sillä ei oo ääntä, niin me otetaan vaan tämä. Ja tämä nyt näkyykin tuolla ja sitten otetaan sinne. Että se saadaan tähän, niin täällä pitäisi vielä valita itse asiassa toikin tähän. Täällä sattuu vähän likkailee lisääkin. Mitäs joo. Eli joo. Eli tän saa katsoa tossa sitten. No, mitenkäs se menikään. Eli sit painetta itse asiassa toi. Eli
tolleen sitä likkailemalla saa niin oikein se, sen saa silleen rajattu, että sun sivulta tulee toi kuva ja näin, niin vähän niin kuin Google Hangouts on tää, on tää itse tää palvelu. Joo, sit voidaan se pysäyttää tosta. Ja sit tässä oli tää, täällä on kans sit tää, että tässä on tää, tässä 6 henkilöä tässä ilmaisessa. 10 henkilöä saa sitten maksua vastaan, mutta se 6 on aika hyvä. Sitten on ulkoisille, oliks tässä nyt ulkoiset? Mitäs tässä oli? Oho, nyt tota menee. Ei ihan tota pitänyt kuitenkaan. Eli toistaa paikallisia videoita päivitä suunnitelmassa professionamalliin, jotta voit kautta toistaa paikallisia videoita tiedostoja striimissä. Eli tää tietokoneelta varmaan tietokoneelta toistaa noita. Asetukset olikin tossa. Ja chattihän on, sitä nyt mä otetaan erikseen näyttää se. Eli chattikin, mullahan on toi multistriimi chattihän on, missä täälläkin on kanssa tää. Nyt on Discordin kautta. Kissaadaan. Tähän tulee tää sama chatti sitten tähän sivuun. Sitten kun kerran palvelimeiden välillä toi. Tämä näyttää kohta, miten sen, mistä ton Discordin saa tuohon. Sitten erilaisia juttuja, mitä voidaan tuohon näytölle näyttää. Miksi mä oon tänne nyt valinnut vaikka... Tää on tossa nyt aluemestaruuskilpailut. Ne tulee nyt tuohon ja tää näkyy striimillä. Tässä sitten kun laittaa päälle, niin tää näkyy esimerkiksi sit siinä. Tulee aika hyvin toi. Ja sitä likkaamaan sen saa pois tosta. Ja, tai sitten sen saa niinku näin. Ja niin on sit täällä on vaikka mitä uudistuksia. Tuon tai saa pois. Tää nääkin maksaa sitten sen. Siinä professionaalissa saisi niinku nää sitten poistettua, että sinne saisi jotain laittaa tuomia. Mut nää on ilmaisia esimerkiksi. Tämmönen saadaan tuohon näyttöön. Tuo Restream Live. Ja sitten on tota, tämmönenkin hieno ominaisuus. 1,5 minuutin tämmönen pätkä. Vähän niinku valtamediaskin näytettäisiin niinku televisiosta, niin kuin ohjelma alkaa, niin saadaan tämmönen samanlainen tuohon sitten. No niin, ja palattiin takaisin varsinaiseen. Muista mitä toi oli. Joo. Joo, ja sit täällä on kans sit näitä, ja sit saadaan tiputettua pois näitä tosta, niin. Ja tähän näpyttelemällä ton nimi ja tohon sit saa ne YouTuben se tiedot kohtaan, niin ne tulee tämän kautta kans ne samat tiedot siihen. Joo, tossa on nyt aika hyvin sitten tota, oliks täällä muuta semmosta. Analyysi, oliks täällä nyt sitten. Tuota, Restreamhän tietää myös sen paljon eri palveluita, mitä katsotaan tää chattia. Katsotaan, niin täällä nyt näkyy sitten nää tilastoita näitä mun kanavilta, tää niinku Sport Finland TVn tilastoja. Täälläkin mulla on näkymys BK, Venäjän tää palvelu, niin täällä on 100% kun muissa melkein nollaa toi minuutteja. Joo, täällä on tämmönen. Ihan tämmönen data löytyy tässä. Siksi on tässä nyt tämä analyysi, tässä on se palkkeja. Näkyykin vähän tämmönen tilastomainen kuva. Koska tää muuta sit semmoista on. En tiedä, tässä on tästä chatti juttu katsoa tuossa seuraavana sitten.
tuossa tuli jotain. Sitten on tämmönen kun... Joo, tähän saisi Windowsille ja tuolle Macille, mutta mullahan ei ole kumpaakaan, mulla on tota Linuxilla. Ja sitten tuossa on täältä samalla lailla, mutta siis on helpompi siinä studiossa, mutta tälleenkin saa tietysti, mutta sitten on täällä... Täällä on sitten nämä, mitä sä saat ne. Eli täällä mulla on valittu tää... Tää Discord. Täältä se pitää niinku sit liittää, toi mä liitin. Se pitäisi poistaa ja liittää uudelleen toi. Näyttää, mutta se on aika helppo, se vaan valtuutat täynnä, vaan valtuutat ja annat oikeudet vaan käyttää. Joo, ja sitten pystyisi myös niin kuin nimeämään pystyy myös niin kuin täältäkin. Jos sä vaikka OBS Studio käytät, niin sitten sikäli niin kuin lähtee tietenkin tietää. Täältä niin kuin samalla lailla pystyy sitten erikseenkin antaa nimen tälle videolle tästä, mutta sitä nyt ei pakko tehdä. Sitten voi ottaa niin kuin pelillekin tai kategorian nimetä tuosta erikseen. Sosiaalisen mediaankin pystytään sitten täältä kautta pystytään niinku nää voidaan niinku täältä liittää noin eri palvelimelle, että sitten mä viestin tää, että tänne kun laitat tänne kun kirjoitat jotain, niin sitten tota se tota vissi, niin se lähettää täältä ne viestit sitten kaikkiin näihin. Mullakin on niin monta noita eri palvelimia, tähän se pitäisi olla kaikki mahdolliset sitten, että se ja se pitäisi olla yhdellä painikkeella, jotenkin varmaan nyt tulee kehittää tätä vielä lisää, mutta... Joo. Mut siinä varmaan nyt oli aika hyvin tää... Oli ja tota... Tai niinku normikäyttäjälle ja sitten niinku jos sä niinku haluat... Tietenkin sen OBS Studioon kytkeet tän, niin sitten sun pitää se niin kun, tätä sun ei tarvi kopioida, että vaan tässä itse tää salasana on tosta, mä en tätä piti tosta painaa, kun se muuten saattaa näyttää, tai itse salasana, sehän näytetään sitten tota, joo, äänet nyt tätä korjattiin tossa jo no. Täältä elikkä mennään, mä oon tehnyt eri videonkin tästä, mutta tää nyt samaa nyt sitten. Eli tää nyt ei tarvitse käyttää lähetyskohtaa ja elikkä täältä niinku valitaan tuo Restream, tässä on YouTube Gaming on tässä samassa ja sit tossa mulla, nyt mulla on venäläinen toi, on toi Moskovan palvelin. Se on lähin Suomeen, että kannattaa käyttää täällä paljon muitakin, mutta tota venäläiset suosittelen, kun se on lähin. Suomi ja Venäjähän on muuten samassa internetverkossa, että Venäjän verkkohan lähtee Suomesta, että se sinne, että sikäli se on niin kuin lähellä, että ollaan samassa verkossa, niin se on nopein. Ja sitähän tulee tietysti tähän niin kuin tarvin muuta sitten, kun täältä kopioit sen salasanan ja liität sen tota, se salasana, mikä oli tuossa niin kuin alla, niin se tulee sitten tähän liitetään vaan. Itellä tää on vähän jäätynyt, tota niinku mä en tiedä missä se johtuu, mutta sitten tota on niin helppo kuitenkin tehdä sitten tolla helppo tehdä tolla Restreamin tota tällä omalla ohjelmistolla, niin näytetään tähän vielä mitenkä nuo kameroiden liittämiset tota näytinkö mä nyt niitä kunnolla.
No täytyy ottaa ton webcamin, tai ottaa automaattisesti tietenkin sen aina. Mutta täältä esimerkiksi jos otetaan capture. Sitten täältä näin. Joo, eli se näkyy sitten. Eli tää on niinku videokameran kautta sit saa nää kaikki. Tuossa niinku näkee sitten, että meillä on toi videokamera siihen kytkettykin. Näin. Homma, mitä ero on sitten niinku tommosella, että hyvä kamerakin kannattaa liittää tommoseen se, että mutta se on aika perusteet, mutta OBS Studio tietenkin on hyvä, mutta jos haluat niinku helpolla tehdä se maassa helpolla se striimi, niin tää restream.io-palveli, niin on oikeastaan tosi helppo. Ja suosittelee, että jos sulla on rahaa, niin maksat se $490 USD. Maksat tota vuodelle sen tosta ammattimaisesta, niin sä saat sitten tähän ihan kaikki mahdolliset. Saat 10 henkityyppiä tähän mukaan ja sitten sä saat ulkoiset videot ja sit saat rajattomasti muokata näitä kaikkia täältä ihan niin. Missäs niitä tuli? Niin täällä tulee, että sä saat tähän oman logonkin liitettyä. Oman live-juttu ja oma intro vaikka tohon. Ja oma kuva vaikka tohon, vaikka oman naaman kuva, jos et muuta nyt siinä keksi. Että se kyllä suosittelen siihen, silloin sä saat oikeastaan parhaat mahdolliset, että OBS Studiossa jotenkin on nää, mutta sitten tää on niinku tosi helppo, sit tähän saadaan chatti samaan. Chatti tulee tähän samaan sitten ja mä en tiedä, tulee tähän varmaan tulevaisuuden muutoksia, että varmaan että pelaajille varmaan tulee sitten, mä en tuu sanomaan, että sekin voi tulla tähän maasta pelikki ottaa sitten, että sekin varmaan tulee vielä, että tätä on kehittänyt. Luulen, että tuo korona varmaan on vähän tätä pistänyt vähän eteenpäin, että yllättäen julkaistaan osallistua, niin tämähän vastaa joita YouTuben sitä hankoottia, niin tosi hyvä. Mutta pistäkää kanavaa tilaukseen ja tämmönen video tossa nyt, että moikka.